tiedän sen nimestä, Huuhaukka haukkaan. Siis se aukenee, kun on nähnyt sen teoksen. Tai kukaan ei ole ihmetellyt sen jälkeen, kun on nähnyt biisin, niin sen jälkeen kukaan ei ole enää ihmetellyt sitä. Et mä en oikeastaan sen enempää ehkä siitä sano muut, kun katsit olla kattoo ja sit siinä on ihan ihme. Se aukenee. Totuus vai tehtävä? Tehtävä. Sampo. No. Putkimies vai talkka? Rännit pitäis putsais. Niin, talkkari putsais rännit. Putsais, putsais. Jollain semmosella harjan varrella sinne. Harjan varrella? Sinne. Joo. Niin, sieltä. No, mulla oli siis alkuideana semmonen, että mä halusin käyttää niinku rakenteena totuus ja tehtävä tätä peliä, tätä leikkiä. Ja teemana on ihan siis tämmönen ihmisten välinen kanssakäyminen, elämään liittyvät jutut, mitä nyt on. Ai, sen mä en pystynyt tää! No sä saitko anteeksi! Ei voi oikeesti, mä pyydän sulta anteeksi! Mä oikeesti paina pahviin paillaan! Mikä mulla oli jotenkin tärkeää, että siinä on, niinku, siinä on hauskuutta ja sit siinä on semmosia mun mielestä koskettavia asioita ja niinku aika niinku vahvasti teemallista. Halma heräsi. Halma heräsi herkästi heristen. Haluten hurjasti. Hailuotolaisto. Uskaa mulle, en ois ikinä huottaa. Aika moni löytää jostain jutuista itsensä. Ja se oli niinku se, mä haluankin, että siitä pystyy löytämään niinku omaan elämään liittyviä asioita. Haramasi kuottaa. Kinhulainen oot, kun hartalasi on, en uskomaton. Mun mielestä on aika mahtavaa, kun ihmiset tulee niinku eri koulutus. Että on niinku eri kokemus, eri koulutus, koska siis sen näkee, että siellä on niinku erilaista sitten niinku kokemusta pohjalla. Ja niinku esimerkiksi tässä on, että siinä on niinku kansantanssipohjaa yhdellä, toisella on niinku tämmöistä show-tanssia, jotain jääluistelua. Mä varmaan nämä termit on nyt ihan väärin, mutta niinku, että tälleen niinku, monenlaista niinku tekijää. Ja mun mielestä se oli ihan hirveä rikkaus siinä. Mä oon ihan silleen friikki siinä, että musta on niinku ihana, että on jotain unisonoja siellä välissä. Jotain niinku, mikä kokoaa sen liikkeen niinku itseen. Sampo on piraija! Siinä on tekstiä, tai sanotaan, että siinä on niinku, no kaikki ei ole tekstiä, mutta siinä on niinku tämmöistä äänellä tuotettua ääntä. Ja niitä, tai siis mä halusin sen semmoisen elementin siihen mukaan. Ja että se oli vain, se on niinku osa sitä ilmaisua, ja että he on kaikki tanssijoita, mutta sitä paljon haettiin niinku sen liikkeen kautta jotenkin liikkeellisesti, että mikä, mitä se on se ääni sieltä, tai se teksti, mitä siellä mitä siihen otettiin sitten mukaan. Tää! Onko varma? No ei! Ei tätä, ei ole. Mites Joo! Tää on paljon parempi. Tää on. Mulla on vähän semmonen olo, että tähän olisi musta makea saada niinku paljon porukkaa yhteen kohtaukseen. Ja sit sitä mä niinku rupesin miettimään, että miten se nyt sitten niinku käytännössä voisi tehdä. Ja sit se niinku tuli sen kautta, että mä ajattelin, että se olisi kiva just, että ne on tuolta, että kuka vaan ne on niin kuin innokas tekemään ja on niin kuin jollain tavalla jotain annettavaa siihen niin kuin semmoisen niin kuin rohkeuden kautta. Niin mä halusin, että he on sitten tässä mukana, että ne on, siinä on yksi kohtaus, mihin sitten on rakennettu kaikki nämä, tämä porukka mukaan. Kaikenlainen interaktiivinen käyttäytyminen yleisön kanssa on poistettu teoksesta. Joo. Voitaisiin vielä palata meidän lavaan sen verran, että meillä on tänään täällä käytössä niin kutsuttu pyörölava. Mutta te hyvä yleisö, tuskin tulette huomaamaan tämän lavan liitettä, koska se on ajastettu sen verran hitaalle.
pyrotekniikasta tässä esityksessä käytetään ainoastaan kevyt polveja.